Terveisiä täältä ilmastonmuutoksen hyväilemästä Helsingistä. Vieläkö joku muistaa, että kun 80% rokotekattavuus tulee täyteen, eli kun 12 vuotta täyttäneet ovat saaneet, tai heillä on ollut mahdollisuus saada 2 rokotuspiikkiä, niin kaikista koronarajoituksista ja suosituksista luovutaan. Näin lukee, tai luki ainakin vielä tänä aamuna, valtioneuvoston nettisivuilla. Siitäkin huolimatta, että vaikka tuo 80 maaginen luku tulee tänään täyteen, niin syystä tai toisesta uutiset ovat täynnä keskustelua uusista rajoituksista. No, tämä ilmeisesti johtaa siihen, että ainakin koronapassin käyttö laajenee merkittävästi ja mikä siinä, samaan tulokseen silläkin tietysti pääsee, kuten haluatte tai halusitte. Viikolla on jälleen uutisoitu uusista puoluekannatusmittauksista, joissa ei taaskaan tapahtunut mitään sellaisia muutoksia, jotka eivät mahtuisi virhemarginaaliin. No nyt ennen kuin joku parkaisee, että miksi näitä mittauksia sitten tehdään, on syytä muistuttaa vanhasta viisaudesta, eli siitä, että jos joku ei näitä kuukausimittauksia tekisi, emme myöskään tietäisi pidemmän aikavälin muutoksista yhtään mitään. Ja nythän on niin, että kokoomus on ollut jo puoli vuotta maan suurin puolue näissä mittauksissa. Ja jos näitä kannatuslukuja nyt jollain tavalla haluaa tulkita, niin sinipunaa pukkaa. Valmistautukaa. Joku ehti jo kysyä, että miksi keskustan kannatus ei nouse. Mistä lähtien on ollut sellainen logiikka, että kannatuksen pitäisi hallituksessa nousta? Se laskee yleensä. EU-komissaari Jutta Urpilainen aiheutti pienimuotoisen somemyrskyn kertomalla televisiossa, että EU-oikeus menee suomalaisen lainsäädännön ohi ja yläpuolelle, koska näin on ollut jo 1970-luvulta lähtien, niin voi tietysti kysyä, että mihin unioniin ihmettelijät oikein vuonna 1995 luulivat liittyneensä. Ja kun Puolan perustuslakituomioistuin toteaa, että Puolan perustuslaki ja EU-oikeus ovat ristiriidassa keskenään, niin siitä pitäisi tietenkin seurata se, että Puola alkaa harmonisoida omaa lainsäädäntöään EU-sääntöjen mukaiseksi. Kuka meistä nyt niin hölmö on, että liittyy väkisin yhdistykseen, jonka sääntöjä ei aio noudattaa? No, Helsinki lopettaa lihan tarjoamisen omissa tilaisuuksissaan. Ei tosin tietenkään kokonaan, koska lihavartiaisia on edelleen tarjolla paremmissa pöydissä, eli niin sanotuissa korkean tason tilaisuuksissa. Harmi vaan, että Ruotsin kuningas taisi jo älähtää, että hänelle kyllä kasvisruoka maittaa oikein hyvin. Mut toisaalta joo, aika jännä keskusteluhan tästä tuli, koska jostakin syystä yleensä kai kuitenkin pidoissa on ollut tapana, että isäntä tai emäntä saa päättää, mitä siellä kulloinkin on tarjolla. Ja vieraat voi sitten mennä nakkikioskilla, jos ei nälkä lähde. Tai mustalle makkaralle. Moro!